Lukitar sai sen! Sekin saasta! Me saatiin sen! Me saatiin sen! Herra! Se on teille! Sanoitte, te saatte minulle! Miksi ette te saa mennä? Minä en voi tulla mukaan! Hän on kuollut. Ei unessa, vaan kuollut. Mitä minä nyt teen? Mitä minä nyt teen? Minun pitää hoitaa homma. Ymmärrättekö? Minun pitää ottaa sormus ja mennä yksin tuomiovuoroon. Miksi minut jätetään tänne yksin tekemään päätöksiä? Olisi edes vanha Gandalf täällä tai joku muu. Mä teen ihan varmasti jotain hullua. Mä en ole yhtään sopivaa. Toisaalta. Eihän Frodokaan ollut. Eikä Bilbo. Eivät he itseään valinneet. Kyllä minun täytyy ottaa se. Anteeksi Samille. Kun työ on tehty, hän tulee tänne takaisin. Ja sen jälkeen hän ei teitä jätä. Hei! Hei! Täällä on jotain! Tää tielle! Vakoja! Vakoja! Älä koske siihen, se on Lukittarin saalis! Se on pelkkä raato, me voitaisiin panna paistiksi! Vaimuka raato kaikkea kanssa, itse sinä joudut voita paistiksi! Lukitar on vasta myrkyttänyt sen, ja se palaa kohta aterialle! Kyllä tämä ilmiöinen herää pian! Ei! Hei! Mitä sanot? Jos saadaan tilaisuus, niin vahditaan täältä. Aloitetaan hommat ihan kahden kesken jossakin pari kunnon kaverin kanssa. Onkaan kyllästytään tämä sotiminen. Joo, niin kuin ennen vanhaa. Ei isoja äijä Malla-Halmeella. Nyt häivytään täältä. Ja me vaihdetaan umparista rahaksi. Ja vedään herrais. Hei.
Näenkö minä unta? Ei tämä ole mitään unta, kun tämä on ihan totta. Minä tulin. Pystyttekö te kävelemään? Pystyn kyllä. Minä olen vaan kovin väsynyt. Ja minun koskee. Sam. Ne ovat vieneet sen. Kaiken mitä minulla oli. Käsitätkö? Kaiken. Ei ihan kaikkea, herra. Kun minä otin sen. Se on minun. Et sinä saa pitää sitä. Se on minun. Minun. Anna tänne se. Senkin varas. Tahtoo. Tahtoo. Herra, tämä Mordor. Te tulette vielä huomaamaan, että se on hito vaarallinen ja hurja raskas kantaa. Tahtoo. Ei tästä mitään tule. Minä olen uupunut ja toivoa ei ole. Minä en jaksa. En tunne ruoan makua. En veren kosteutta. En tuulen ääntä. En muista puita. Ruohoa. Enkä kukkia. Sam. Minulla on jano. Herra, herätkää. Mitä pikemmin me päästään siitä eroon, sen nopeammin me päästään lepoon. Herätkää nyt, herra! Mä en voi kantaa sitä teidän puolestanne, mutta minä voin kantaa teitä ja sitä yhtä aikaa. Sam. Minä en jaksa enää. Antakaa minun kantaa sitä teidän puolestanne edes vähän aikaa. Älä koske minuun. Kuulitko? Älä koske minuun! Ei sinä! Ei sarmusta mua! En saa tehdä pahaa! Anna se minulle! Herra! Minkä pian eteenpäin? Minä pidän tästä huolen! Minkä eteenpäin? Päästinpä! Vihdoin selvittelemään välejä! Älä tapa meitä! Anna elää vielä hetki! Me kuolla kaikkia! Sarvas menemme ukottaa! Hän saattaa! Olkoon sitten. Häivy siitä.
Senkin julma haisuli. Ala mennä! Ennen kuin minä muutan mieltäni! Ei sormusta vuoreen! Sormusta vuoreen! Herra! Varokaa! Takana! Minä olen tullut. En tee sitä, mikä tulet tekemään. Tätä tekoa en tee. Sormus on minun. Aare! Lono! Mä näen kamalaa unta. Ei se ollutkaan unta. Missään oikein ollaan? Kondorin valtakunnassa, Minas Tiritissä kuninkaan hoivissa. Hän odottaa teitä. No, mestari Samwise. Miten on vointimme laita? Gandalf. Mä luulin, että sinä olit kuollut. Mitä? Mä luulin, että mä itsekin olin vähän kuollut. Mitä maailmassa on tapahtunut? Suuri varjo on väistynyt. Että mitenkään voinnin laita. Tuntuu vähän... Tuntuu... Tulee mieleen kevät talven jälkeen. Ja aurinko. Ja lehdet ja torvet ja harput ja... Kaikki hiton laulut, mitä mä olen ikinä kuullut. Miten Frodo voi? Se oli kamalaa, mitä hänen sormelleen tapahtui, mutta kai hän muuten on kunnossa. Kyllä minä muuten ihan kunnossa olen. Minä nukahdin uudestaan, kun odottelin sinun heräävän. Senkin unikeko. Ja nyt on päivä puolessa. Päivä? Mikä päivä? Maaliskuun 8. konnunlaskun mukaan. Mutta Kondorissa alkaa tästä lähin uusi vuosi. Aina huhtikuun 25. jolloin Sauron kukistettiin ja teidät kaksi tuotiin tulen keskeltä tänne kuninkaan luokse. Kuninkaan? Mikä kuninkaan? Kondorin kuninkaan ja läntisten maiden herran.
Hän on palannut. Aragorn, Arathornin poika, Isildurin perijä on palannut ja ottanut hallintaansa kaikki entiset valtakuntansa. Siis konkari. Aivan. Konkari. Hänet kruunataan pian ja hän odottaa teitä. Merriherra ja Pippin herra. Kestäkää varmaan viikkokausia ennen kuin me saadaan tästä kaikesta itokaan selvä. Varmasti. Ja sitten meidän täytyy lukita Frodo johonkin torniin kirjoittamaan kaikki muistiin. Muuten hän unohtaa puolet ja pilporukka pettyy pahan kerran. Ja niin kruunattiin Aragorn Gondorin kuninkaaksi. Ja hänen aikanaan tehtiin kaupungista kauniimpi kuin se oli koskaan ollut. Ja me lepäsimme monta viikkoa kaupungissa, kunnes lähdimme paluumatkalle Kontuun. Niin saapui eräänä sateisena iltana, saattuemme Briin eteläportille ja pomppivan ponin majataloon. Siellä kuulimme Viljamin voivalvaltilta, ettei kaikki ollut kohdallaan Briissä, eikä Konnussakaan. Niinpä hyvästelimme hänet ja jatkoimme matkaa kohti Kontua. Mitähän se kunnon Viljami oikein vihjaili? Meidän olisi pitänyt kirjoittaa nopeammin kotiin. Oli mitä oli. Säkiheimon reppulit siinä ovat takana, siitä voitte olla varmoja. Takana kyllä, mutta ei taimaisena. Te olette unohtaneet Sarumanin. Hän kiinnostui Konnusta ennen kuin Mordor. No, sinä olet nyt meidän mukanamme niin, että kyllä asiat selvinnevät heti mitään. Minä en tule Kontuun. Teidän täytyy itse järjestää asiat. Siihen teitä on koulutettu. Ettekö te vieläkään ymmärrä? Minun aikani on ohi. Ettekä tekään enää tunnu tarvitsevan apua. Te olette kasvaneet täyteen mittaan, suurten joukkoon. Hyvästi, hyvät ystävät. Hyvästi. Tässä sitä olla. Samat 4 kuin matkaan lähdettäessä. Niin. Kaikki on niinku unta, joka hitaasti katoaa. Ei minusta. Minusta tuntuu, että nyt alkaa uusi uni. Yöllä saavuimme Rankkivuon portille. Sen molemmin puolin oli pystytetty piikikäs aita. Aidan taan näytti rakennetun 2-kerroksisia taloja. Ne olivat kolkkoja ja himmeästi valaistuja. Sisäänpääsy kielletty. Kielletty. Ovi auki! Kuka siellä? Antaa vetää. Ei tänne nyt pääse sisään. Ettekö osaa lukea? Jos Konnu hobittaja kieltää tulemasta sisään tällaisena kurjena yönä, niin mä revin mokoman kylki. Maitorahti. Mitäs tämä on olevina? Siunatko,
Meriherra ja täydessä tappeluvarustuksessa. Väitetään, että te olette kuolleet. Mukava nähdä teidät hengissä. Älkää sitten toljottako siinä typerän näköisenä, vaan avatkaa portti! Ei saa huutaa. Valita meriherra, mutta meillä on määräyksemme. Kenen määräykset? Repunpään johtajan. Repunpään johtajan? Tarkoitat kai Loto Säkiheimon reppulia? Häntä kai, mutta meidän täytyy sanoa vaan johtaja. Ai että täytyy. Taitaa olla korkea aika jonkun puuttua hänen tekemisiinsä. Ja panna hänet aisoihin. Älä sano noin. Herätät vielä johtaja ison miehen. Mitä täällä tapahtuu? No niin. Yritetäänkö täällä murtautua portista? Älkää tiehenne tai katkon kurjat pikku kaulanne. Imar, minä tungen terästä nahkaasi, ellet avaa sitä porttia ja nyt heti! Ovi auki. Siinä meni teidän isomiehenne. Myöhemmin selvitämme välejä herra johtaja Säkinheimon reppulin kanssa. Mitä täällä oikein tapahtuu? Onko ollut huono vuosi? Vai mistä on kysymys? Niin, Vuosi on ollut kelvollinen. Mutta kun on niitä keräjiä ja jakajia. Ja ne keräävät paljon enemmän kuin jakavat. Ja me näemme kaikista vain pienen osan. nyt turpa kiinni, Hob. Sinä tiedät, ettei tuollainen puhe vetele. Johtaja saa kuulla ja me joudutaan kaikki vaikeuksiin. Hän ei kuulisi yhtään mitään, ellei osa teistä olisi kyttiä. Hiljaa! Kyllä, Hiljaa! kyttiä. Antaa olla! Minä en ainakaan halua kuulla enää yhtään mitään. Ei tervetuloa toivotuksia, eikä kessua. Ja runsaasti sääntöjä ja ärkkimäisyyksiä sen sijaan. Minä luulin pääseväni tänne lepäämään. Mutta huomaankin, että meitä odottaa täällä työ ja ikävyys. Merri puhalsi Rohanin torveen ja ilmoille kajahti Pukinmaan torvimerkki. Ja pian oli koko kylä jalkeilla. Ainakin 100 vantteraa hopittia aseistautuneena kirvein, karakkoin, vasaroin, metsästysjousin ja läheisiltä tiloilta tulvi koko ajan lisää väkeä. Kyläväki oli sytyttänyt soidut ihan vaan huvin vuoksi ja siksi, että johtaja oli sen kieltänyt. Merrin ohjeiden mukaan rakennettiin esteet tien poikki kylän molempiin päihin. Kun konnavaadit tulivat alemmalle esteelle ja näkivät kuinka asiat ovat, ottivat he sulat pois hatustaan ja suurin osa heistä yhtyi kapinaan ja loput luikkivat pakoon. Mutta Frodo ei tullut koskaan entiselleen. Ja eräänä iltana hänen aikansa oli tullut. Mihin te olette menossa? Sataviisan. Saanko minä tulla mukaan? Et ainakaan vielä. Mutta sinäkin olit sormuksen haltija. Vaikka vain hetken. Sinunkin vuorosi tulee vielä. Älä sure, Sam. Loputtomiin ei voi olla kahden välissä. Sinusta pitää tulla yksi ja kokonainen moneksi vuosiksi. Mene, Sam. Minä en sano, älä itke. Sillä kaikki kyyneleet eivät ole pahasta. Merelle, merelle, siellä tuuli. Siellä tuuli kantaa. Huudot valkolokkien ja vahto saartaa rahantaa. Länteen päin on päivä laskussa.
osahansa. Harmaa laiva, kuuletko kun kansa kutsuu näin? Haltijat edeltäni menneet. Jätän synnyin metsäni, niissä viivyen nyt. Kun päiväin loppu lähestyy ja vuodet vähentyy, nyt ulapoita purjehdin, allani vedet syvät, rannalle viimeiselle meri maininkeja ajaa. Ja kadonneeseen saareen kutsuu laulu.